Tervetuloa GD Randomit Serosa 3. Mä nopeasti nyt pistän vaan video pihalle, koska no mulla on mä lähden reissuun, niin mä en nyt viikkoa tuu tekemään videoa tähän, eikä Leokaa, joten ei kun Leo saattaa ehkä tehdä jopa. Mutta joo. Kuvataan nyt tästä nopeasti tää video purkkiin ja julkaistaan, niin päästään sitten tekemään, pääsette katselemaan videota ja minä pääsen lomailemaan. Mutta joo, lupa, että sit tulee kyllä videoita, tulee molemmilta kyllä aktiivisesti. Nyt ensi viikolla saattaa tulla Leon videoita, mä uskon, että tuleekin. Jotka mä sit siellä voin editoida, mutta omia videoita en pysty tekemään, kun ei ole tietokonetta. Mut joo. En mä tiedä, mitä mä teen täällä enää. Oho. Joo, mä laitan teille tähän jotain musaa, kun te ette voi näitä kuulla. 19%, ihan ok. Hyvä tällä, kun mä en keskity. Siis kun mä vaan puhun, mä vaan pelaan tätä. Silloin mä en keskity tähän niin paljon. Niin mä vaan ihan automaattisesti tässä vaan rämpyttelen. Oho. Tää aloittaa alusta, niin noin. Jaha, mitäs siinä kävi? No en tiedä, mutta joo. Viime osaan saatiin ihan sairaan monta katselua. Mä pyydän, että tähän saadaan, no niihin katseluihin mä en voi vaikuttaa, mutta muista, jos tähän videoon saadaan 10 tykkäystä, niin tehdään jotain spessua, joka te saatte äänestää WhatsApp-kanavalla. Saatte äänestää sen. Mä laitan sinne sitten kyselyn, kun tulee 10 tykkäystä. Ennen sitä se ei tule. Niin. Mut kuulostaa se toisemmoiselta kiristykseltä. No en tiedä, mut kuitenkin. Mut joo. Ihan chillisti tässä vaan nyt pelaillaan tätä Geometry Dancea. Mut joo, laitetaan tästä nopeasti. Pelataan nyt, enkä höpötä, että kuinka nopeasti pitää saada videopurkki. 17 yritys ja ennätys on mun mielestä 30%. Mä saan tän vielä joskus läpi. Mä luppaan sen. Jos haluatte muuten, että mä aloitan suomalaisen mökkeilysimulaattorin, niin jättäkää tykkäystä videolle. No semähän meni hyvin. Ei saisi mennä kehumaan, kun just tällä pitää koputtaa puuta, kun ei saisi mennä kehumaan yhtään, kun heti seuraa epäonnea, kun menee kehuskelemaan, että toihan oli aikamoinen skippi kyllä. Ja jos haluatte lisää muuten My Wintercaria, niin jättäkää tykkäys videolle. Mä voisin mä voisin tehdä Wintercaria taas, koska sitä on selvästi sitä on pyydetty, että mä tekisin, niin koska siitähän tää kanava periaatteessa alkoi ja Leo sitten Brawl Starsia jatkaa Brawl Stars linjalla vissiin edelleen. Eri kohta, sama vappi, mutta eri kohta ja sama musiikki tossa kohdassa. Joo, mut joo. Oi, mä en tiedä miten toi UFO toimii. Tästä tulee tämmönen aika nopsakka video, kun mulla ei oo nyt paljon aikaa. Joo, yritetään sen 50 yrityksen. Otetaan nopeasti tuolta. Nopeasti sieltä niin kaahataan. Tällä lennokilla. Oho, toi oli kunnon se. Ihan dry outtia. Voi ihan hitto, kun mä en nyt osaa nyt mä en pysty yhtään keskittymään.
Voi ihan himputti. Ai niin on muuten. Jos olette käynyt katsomassa muuten meidän livejä, niitä tulee nyt melkein joka päivä, paitsi no... Ei tietenkään kun mä menen reissuun, mut... Siis kun mä oon nyt ruvennut livettää, mä tykkään livettää kans siitä. Se on semmoista rentouttavaa puuhaa. Just oli Serkun kanssa oli 2 päivää sitten live, kun hän oli... mulla on siis 2 serkkua, niin oli... Yökylässä, niin mä tein mun toisen serkun kanssa niin, liveä. Niin just tämmösiä yhteisliveä voi tullakin. Muittakin kanssa kuin serkun, mutta hänenkin kanssa kyllä tulee vielä. Mut joo. Muistakaa katsoa livejä, koska... Joo, ja muistakaa käyttää tykkäystä. 11 yritystä vielä. 10 yritystä vielä, ei video on pulkas, mut... Ehkä tää on tämmönen kauhean valistusvideo mun mielestä, en mä tiedä. Kun tää olisi mun mielestä pitää olla semmonen chilli, jota on mukava katsoa, niin... Takaa loppuun. Mutta nyt on taas niin helppoa tää pelaus tässä, tää kenttä. En mä tiedä mistä mä oon mä en muista mistä mä oon saanut nää ihmeen hienot laivat sun muut. Toi on komia toi laiva, että... En tiedä mistä mä oon tommosia saanut. Eiks tää Polargestin tää? Voi ihan hitto, se oli 28%, se oli niin lähellä. Oho, nyt meni liian aikaisin. Mut joo, tosta noin nopeesti. Oi. Oi. Voi ihan hitsin pimpulat. Ei. Mä en oikein osaa hahmottaa, että kun toi liikkuu niin nopeasti, mä en osaa painaa mieleen, että missä kohtaa... Missä pitää painaa. Jaha, voihan nyt. Tosta nopeasti. Mitä? Mä luulin, että se spawnaa sinne kattoon. Oi. Mä luulin, että se spawnasi sinne kattoon. Monesko yritys tää? Oi, mentiin jo 50 yli. No, kiitos kun katsoit tämän video. Se on Lyöks Niilo täällä. Nähdäänpä ensi videossa. Se on terve menoa. Ei kun mitä?